Muutaman minuutin levähdystauko. Voit ottaa itsellesi mahdollisimman mukavan, vakaan asennon tuolilla. Sellaisen asennon, jossa voit levätä hetken hiljaa. Voit pysäyttää itsesi hetkeksi, viipyen juuri tässä hetkessä, jota juuri nyt elät. Voit sulkea silmäsi tämän harjoituksen ajaksi, jos se auttaa sinua keskittymään paremmin harjoituksen kulkuun. Onnittele heti aluksi itseäsi siitä, että lähdet mukaan tähän tietoisen läsnäolon harjoitukseen. Voit nyt tunnustella hetken kehosi kohtia, jotka koskettavat jotakin pintaa. Tuolin istuinosaa. Selkänojaa. Jalkapohjiasi, jotka koskettavat lattiaa. Mahdollisesti käsien ja jalkojen kohtaa, jotka koskettavat toisiaan. Voit vain huomioida tuntemukset, kun istut tässä rauhassa. Voit antaa sitten huomiosi siirtyä hengitykseesi, antaen hengityksen kulkea vapaasti omassa tahdissa. Voit valita yhden kohdan hengityksestäsi, jota tarkkailet nyt hetken ajan. Valitse itsellesi sopivin kohta. Onko se sieraimissa, rintakehän alueella, vatsan seudulla? Voit valita sellaisen kohdan, jossa tunnet nyt hengityksesi selvimmin. Ja jäädä tunnustelemaan sitä kohtaa tietoisesti, kun hengität sisään ja ulos. Samalla tapaa, kun annat nyt hengityksesi kulkea vapaasti omassa tahdissa, voit antaa kaiken muunkin sinussa kulkea vapaasti. Voit lempeästi kysyä hiljaa mielessäsi, mikä on tilani juuri nyt? Mitkä ovat ajatukseni, tunteeni, keholliset tuntemukseni juuri tässä hetkessä? Mitä mielessäsi, kehossasi, tunteissasi nyt liikkuu ja mitä pystyt havaitsemaan? Voit antaa itsellesi aikaa niin, että saat vastauksia näihin kysymyksiin.
Voit antaa vastausten nousta syvältä itsestäsi, pakottamatta tai ajattelematta niitä sen enempää. Voit sallia itsellesi kaikki ajatukset, tunnetilat ja keholliset tuntemukset, joita juuri nyt huomaat. Olivatpa ne miellyttäviä tai epämiellyttäviä, vähäisiä, voimakkaita tai neutraaleita. Sinun ei tarvitse muuttaa mitään, vain antaa kaiken olla juuri niin kuin ne nyt havaitset. Jos huomaat itsessäsi vaikeutta tai vastarintaa, jotakin tunnetta, ajatusta tai tuntemusta kohtaan, voit sanoa itsellesi rauhoittavia lauseita, kuten voin vain istua tässä ja tuntea kaikki, mitä nyt on ollakseen. Minulla ei ole mitään hätää. Olen turvassa tässä ja nyt. Voit suhtautua kokemukseesi niin tyynesti kuin sinulle nyt on mahdollista ja hyväksyä niin hyvin kuin nyt on mahdollista kaikki kokemuksesi ja tuntemuksesi. Voit antaa tarkkaavuutesi sitten vähitellen suuntautua takaisin omaan hengitykseesi, antaen hengityksen virrata sisään ja ulos kuin itsestään. Voit käyttää hengitystäsi eräänlaisena ankkurina tai turvasatamana, jonne voit aina halutessasi palata ja joka auttaa sinua pysyttäytymään tässä hetkessä, tietoisena itsestäsi ja ympäristöstäsi ja niin tyynenä kuin on mahdollista olla. Kiitä itseäsi rakkauden teosta itseäsi kohtaan. Voit aukaista silmäsi ja liikutella kehoasi. Jatkukoon tämä valppaus ja tyyneys sinussa harjoituksen päätyttyäkin.